Nyt JVC:n 28-tuumainen tulevaisuuden laajakuva TV ja HiFi-video samassa paketissa! Helppo käyttää yhdelläkin kaukosäätimellä! Tuomme laitteet kotiisi ja pistämme töpselin seinään, se on niin helppoa teknisillä, totta kai! Voita 10 000 kisaelektroniikkaa netistä! Syö sivistyneesti. Syö koko ateria. Kotipizzassa nyt 4 uutuusateriaa. Kokeile kaikkia jo tänään. Uudessa kotikäyttäjä Kolumbuksessa on nyt myös sanakirja ja sähköinen hakemistopalvelu. Internet on pyöreä.